kerroitte, että tosiaankin tekin itse olette tullut hyrsyllä mutkasta. Ja tuossa kun ennen kuin rupesimme filmaamaan, niin oli puhetta myöskin siitä, että jouduitte sitten sieltä lähtemään vankeuteen tuonne lähelle Aunusta, nykyisen Vasojärven luostarin tienoille. Sillä on se oma nimensä, jota minä en osaa nyt vielä tässä lausua, mutta kohta kuulemme sen. Voisitteko kertoa siitä ajasta, mitä muistatte ja minkälaisia käsityksiä teillä on? Minä en muista mitään siitä ajasta, mutta hyvin paljon on kertomuksia kuullut. No hyvä, niitäkin mielenkiinnolla niin, kuuntelemme tässä. Niin talollisota kun syttyi, niin nämä rajan kylien asukkaat varustautui ja oli pakannetavarassa ja muuta, että tulisi hakijoita autottaa jotkut sinne asemalle sitten, niin ei kuulunut mitään ja venäläiset kerkisi ohi kävellä meidän sinne ja sinne sitä jäätiin sitten. Minkä ikäinen te itse olette? Minä olin 1-vuotias silloin. Että ja selvisitte hengissä siitä? No puolikuoliaana. No. Minähän jo olin sitten, osasin kävellä jo silloin vuoden vaihteessa, vajaan vuoden ikäisenä opin kävelemään. Ja mehän saatiin kotona olla helmikuulle saakka. Sitten tuli niin kuin Hyrsylään siihen, ne Hyrsylän ja Ikenolan asukkaita ja Hautavaaran oli, niin Hyrsylän asukkaita 500 siellä oli, niin 40 kuorma-autoa tuli siihen talvella. Pakkasta on ollut 20-30 astetta siinä ja kuorma-auton lavoilla sitten mentiin. Puolitoista vuorokautta kesti sen matka, ennen kuin oltiin perillä. Siinä todennäköisesti saattoi joku jo kuolla siinä matkalla. Kyllä siinä muutamia lapsia vasta syntyneitä ja sellaisia kaksi ainakin tiedetty, että on siinä. Kyllä. No onko siitä minkälaisia kertomuksia tulee mieleen sitä Vasojärven luostariajasta? No siellähän oli tässä myöhemmin 1930-luvulla Amerikan suomalaisia ja Kanadan suomalaisia perustivat sellaisen metsätyökeskuksen. Siinä oli hyvät metät ympärillä, niin ne metsätöitä tekivät siinä. Ja silloin sota syttyi, niin nämähän oli jo suuri osa viety vankeuteen kauemmaksi ja osa tapettu niistä ihmisistä. Että kyllä siinä joitakin perheitä asui niissä taloissa, mutta nämä kaikki oli siirretty muualle päin. Ja tämä koko 500 henkeä niihin taloihin majoitettiin sitten. Että se aika iso kylä oli siellä. Minkälaisia tarinoita on sitten siitä palautuksesta? Pitikö se paikkansa, että sitä rauhan syntymisestä ei kerrottu ihan heti, vaan siinä kesti yllättävän kauan? Ei kerrottukaan siinä, että se vähän myöhemmin. Ei siinä kovin kauankaan mennyt, jotta saivat tietää sen rauhan. Mutta sitten ei oikein ollut varma, jotta päästäänkö Suomeen, vaan päästäänkö siihen Karjalaan omalle kotikylälle vai joudutaanko Siperiaan, niin se oli aika lailla epävarmaa siinä. Ja se oli niin kauan epävarmaa, kun päästiin ne kuorma-autolla, ensin veivät meidät siihen Säämäjärvelle ja Jessolan lähelle radan varten ja sitten siinä odotettiin junaa, että mistä päin se tulee. Ja ihmiset oli hyvin hädissä, että jos se Suomesta päin tulee, niin silloin lähdetään tuonne itään päin. Mutta onneksi tuli täältä Petroskoista päin. Siinä oli ihmisillä ilo korkealla sen varmasti. Mutta siinä vaiheessa ei vielä tiedetty, että päästäänkö sinne Hyrsylään tai Suojärvellekaan. Että ei ole ainakaan kaikkien tiedossa. No se sitten tuli vähän murhemieli, että ei kotiin päästy, mutta ilo oli suuri, kun Suomeen päästi. Aivan. No toinen, mistä on erilaisia tarinoita olen kuullut, on näiden ihmisten kohtelusta sitten sen jälkeen, kun he olivat olleet ennen sitä vankeutta siellä Hyrsylässä, tietynlaisena tämmöisessä niin kuin sen aikaisessa neuvostoliittolaisessa yhteiskunnassa niillä ehdoilla, mitkä siellä piti olla. Ja sitten tämä vankeus, niin heitä hieman kaltoin ilmeisesti katsottiin ainakin osaa heistä Suomessa. Oliko näin vai onko tämä tarinaa?
Joo, kyllähän siinä oli semmoista, nämä kaikki, jotka oli 15-16-vuotiaat, niin siitä vanhemmat ihmiset niin kuulustelivat tässä. Kaikki on kuulusteltu siinä. Ja on minulla niitä kuulustelupöytäkirjojakin monelta hengeltä on siellä. On lukenut niitä, että epäluuloja oli, mutta ei siinä. Neljälle kai tuli jonkunmoinen pieni tuomio. Minun tietääkseni, että se aika hyvin on ollut siellä. Sinnehän jäi yksi perhe siitä Hyrsylän mutkastakin. Se oli venäjän kielinen opettaja, joka jo ennen Suomen itsenäistymistä oli siellä opettajana. Niin se jäi sinne. Hänellä oli 4 lasta mukana, 2 poikaa ja 2 tyttöä. Niin vanhin tyttö, joka oli lähemmän 15-vuotias, niin hän lähti toisten mukana Suomeen ja nämä nuoremmat jäi sitten isänsä kanssa sinne. Onko mitään tietoa, miten heille kävi sitten? No kyllähän siinä on tietoa, että nehän isänsä kuoli lähemmän puolen vuoden kuluttua ja hänelle tuli niin kova murhe siitä, jotta hän ei päässyt sinne Hyrsälän mutkaan ja sitten tiesi, että minkälainen kohtalo on siellä kolmosvessa ja muissa, niin hänelle kai tuli sydän. Ja nämä 3 lasta jäivät tämmöistä 10-vuotiaasta 2,5. Siinä taas tyttöllä taisi olla vanhempikin siinä. Ja nämähän joutui sinne sitten lähelle Uralia, Siberiaan. Minä olen tavannut näistä toisen miehen useamman kerrankin ja hän on kirjoittanut muistelmia niistä reissuista, niin on se. Kyllähän meillä ei ollut mitään hätää siihen verrattuna, mitä nämä lapset joutuivat siellä kärsimään. Aivan. No nyt sitten sen jälkeen, kun sieltä poistuivat nämä vangit ja sitten sehän jossakin vaiheessa myöskin meni aika tavalla alas tämä metsätyökeskus tai mikä se nyt oli tämmöinen siellä, niin sinne sen jälkeen perustettiin jonkinlainen nuorisolle tarkoitettu mielisairaala. Onko teillä sieltä mitään tarinoita? Joo, kyllähän siinä on ollut ja sehän jo aikaisemmin silloin 1820, niin silloinhan se jo ne munkit ja mitä nunnia siellä onko ollut, niin nämä on hävitetty pois. Yksi on jäänyt vaan sitten. Sekin on ollut mielisairas sitten. Niin hän on niin sanottu Kristuksen tähden houkka. Hän se houkkuutensa takia on sitten selvisi hengissä, kyllä. Mutta siinähän oli sitten aika voisiko sanoa, kroisi jatko sitten tälle tarinalle. Eli kun nyt sitten tällä niin sanotusti uudella ajalla, kun siellä olot vapautuivat ja Neuvostoliitto hajosi, niin siellä edelleen oli se mielisairaala, jossa oli paljonkin ilmeisesti nuoria potilaita. Niin sinne vaan yhtenä päivänä ilmoitettiin, että nyt sitten loppu tämä sairaala, menkää mihin haluatte suurin piirtein tyyliin. Ja nehän oli sitten kulki siellä siviilien joukossa ja se yhä tänä päivänä näkyy se tilanne siellä, kun siellä käy. Niin minä ensimmäisen kerran kävin vuonna 1990 siellä luostarissa ja siellä, missä vankina oltiin. Että joo, minä 6 kertaa käynyt siellä. Tänäkin kesänä kerran tuli pistäytti. Aivan. Eli se niin kuin mitä tarkoitin tuolla, niin ne jäivät sinne ja avioituvat ja siellä näkyy lapsien perimässä aika tavalla tätä sairautta sitten melko laajasti, ehkä normaalia laajemmin kuin missään muualla tuollaisessa. Joo, se sääliksi käy, kun näkee niitä lapsia siellä, että ei oikein kehtää puhuakaan. Aivan. Luostarihan on aika hyvässä kunnossa. Se on loistavassa kunnossa, on kyllä. Kyllä. Ja se on todellakin, se on vaihdellut. Se oli yhdessä vaiheessa nunnaluostari tässä nyt viime sotien jälkeen, mutta nunnat eivät sitten jaksaneet pitää sitä kunnossa ja siitä sitten se muuttui munkkiluostariksi. Ja ainakin jossakin vaiheessa nämä nunnat asuivat sen luostarin ulkopuolella olevassa erillisessä talossa. Joo, sitten. Kyllä minä muistan missä talossa ne olivat silloin. Aivan. Mutta kiitoksia, Kalevi Nekkonen. Tämä oli mielenkiintoinen jutteluhetki.